Edessäni on Heinäveden urheiluleirien leiripäällikkö Anssi Schultz ja Heinäveden kunnan vapaa-aikaohjaaja Markus Lindros. Antti Schultz, kerrotko jotain kesäkuussa järjestettävästä tapahtumassa, jossa olet aktiivisesti mukana? Joo, ehdottomasti. 7-16-vuotiaille järjestettiin Heinävedelle ensimmäistä kertaa Heinäveden historiassa niin urheiluleiri. Leiri on tarkoitettu ihan kaikenlaisille ja kokoisille, ettei ole mitään rajoituksia leirille. 40 ensimmäistä ilmoittautujaa on ainakin mukana tämän vuoden leiri. Mikäs tuntuma sinulla on, että onko sinne nuoria ja lapsia tulossa? Ehdottomasti on ollut tosi hyvä fiilis, koska tuossa aloitettiin viime viikon torstaina mainostamaan ja meillä on jo tällä hetkellä melkein 20 osallistujaa leirillä. Että meillä on vielä tänään vein just koululle mainokset, että ollaan oikein hyvillä mielin tähän leiriin valmistuttu. Mites Markus Lindros, mikä rooli kunnan liikuntatoimella on tässä leirijärjestämisessä? No se on varmaan se rahoittajan vastuu tässä tapauksessa ja tilojen antaminen sitten käyttöön vetäjille. Et se mahdollistaa sen, että saadaan tuo yleensäkin toteutumaan. Kyllä. Mites Antti Schultz, sä oot leiripäällikkö. Ketäs muita leiriohjaajia on mukana? Leirillä mukana lukion ykkösluokasta perustettiin semmonen oikein hyvä porukka. Kuupa Lewandowski, Joose Pitkänen ja Maisa Heikkinen on tällä hetkellä leirillä mukana ohjaamassa. Ja heidän kanssa ollaan suunniteltu ja tehty koko leiri. Ja kesällä sitten ohjataan samalla porukalla. Tää ei millään lailla liity lukio-opintoihin? Ei liity millään tavalla lukio-opintoihin, että ihan heillä tulee olemaan kesätyö tässä vaiheessa. Minkälainen päiväohjelma sillä leirillä on? Meillä on silleen, että 10:00 aloitetaan yleensä leiri on nimen huudolla ja 12 asti tehdään urheilua. Sen jälkeen lämmin ruoka lounas ja sitten jatketaan 13-15 ja kaikennäköisiä eri lajeja tulee olemaan. Että tulee parkourista ihan extreme-lajeihin ja normaaliin jalkapalloon ja salibändiin. Annatko jonkun esimerkin siitä extreemistä? Se on vielä yllätys, mutta esimerkiksi semmoinen kuin kori. Koreilla tehdään pientä kiipeilyä ja muuta parkour-hommaa, niin näitä tulee olemaan leiri. Eikö se parkour on vähän extreme-hommaa kuitenkin? Kyllä. Niitä käy vähän läpi, että tarkoitus on saada vähän erilaisia lajeja, mitä ei ole ikinä ennen täällä kokeilta. Mites sulla itselläsi on ilmeisesti urheilutausta, että kerrotko jotain? Ihan pienestä ikäisestä lähtien on tullut pelattua jääkiekkoa ja sitten judoa ja myöhemmin siinä maajoukkueessa, että ihan Suomen mestaruus ja arvokisa mitallisteilla on ollut. Oletko tällä hetkellä heinäveteläinen? Tällä hetkellä kyllä, että asun tuossa Heinäveden keskustassa ja tuun täällä ollut koko syksyn ja vielä tämän keväänkin ja tulevaisuudessakin aika paljon olemaan. Ja ilmeisesti jatkosuunnitelmia uusien leirien järjestämisestä on olemassa. No, kyllä me ollaan Markuksen kanssa aika paljon suunniteltu. Että paljon on tuumittu. En nyt passaa, kerrankin tuli yleensä aina ohjeista pulaa tämmössä ylimääräisessä hommissa. Ei tahdo löytyä omalta kylältä ohjaajia, niin onneksi tämä nyt Anssin kanssa yksiltä tulettiin tätä miettimään, niin se lähti aika hyvin kulkemassa. Kyllä. Mites Markus Lindros, mitä muuta toimintaa nuoriso- ja liikuntatoimella on nyt lähitalon tulevaisuudessa tarjota? No varmaan lähin on semmoinen kalastusyö tuossa Lohilammella 9-10.5. Se järjestettiin vähän tuon talvikalastusleirin sijalle, kun ei tohittu mennä jäille silloin, kun se oli suunniteltu. Ja itse sitä ennen toki on tuo meidän UV-valodisko, mikä on suunnattu 11-18-vuotiaille. Et ihan viimeisen päälle vehkeet tulee Jyväskylästä, että luulis kiinnostavaa ainakin jollakin asti. Mitä se UV-disko tarkoittaa? Mennään vähän niin kuin 80-luvulle, eli ne niitä, mitkä heijastaa tietynlaisessa valossa semmoista UV-väriä. Kyllä, eli siellä on kasvomaalauksia ja pystyy ostamaan UV-shopista itselleen vaikka nyt kynsilakka, mikä loistaa pimeässä sillä tuolla tietyssä valossa. Ja onko näin, että kun laittaa valkoiset vaatteet päälle, niin hehku on taattu. Ihan varmasti näkyy. Joo, hyvä. Kuulostaa hienolta. Kiitoksia. Kiitos.